sinne ja... Jokin Haktor pelistä, pelissä nyt. Ensimmäinen erä oli tämmönen vaisu ja siinä ei oikein löytynyt mitään tilannetta. Ja... Sitten toisessa kokeilin ensimmäinen maali ja kolmannessa nyt sitten toi Haktor teki jo kolme maalia. Se on 3-1 nyt Haktorin. Ei alussa oikein mitään tässä pelissä oikein. Näytti niin vaikka tylsä peli, mutta... Virheiden kautta tietenkin Haktor tuossa nousi. Että... Se on näkynyt. 8 minuuttia ennen jäljellä tätä. 6 minuuttia näin. 3 erää. En tiedä, tuleeko tässä tapahtuu mitään erikoista. Taas uusi päävalmentaja tulee vähän eri valmentamissa. Niin... Siinä kyllä huomaa, että Steri aika pienestä on kiinni kyllä kaikki tossa, että... Tosiaan tuossa alussa en tehnyt mitään videota tehnyt, ei mitään tapahtunut ja tässä kolmannessa tapahtunut noin tilanteet ja... sitten. Mäkin jokerit päästi vähän, päästi 3 kertaa tuonne alueelle, eli se pienestä on kiinni päästä. Jäähyjäkin oli aika paljon, mutta hoiti ne aika hyvin ja hallitti tuota ekon erää. Mitenkä se nyt on lässähtänyt tuo peli uskoksa, vaan näin peli voi kohtaa ekaa kertaa Haktorin tällä kaudella. Haktor ei ole voittanut tässä hallissa aikaisemmin, että muuttuuko tänään tilasto. Pahasti näyttää, että muuttuu. Se on tässä 4 maalia pitäisi tehdä, jos tilasto pysyisi entisellään. Ei voi kuvata, että ei 140 sekunnin pätkää maalista.
koskaan ihmisillä on maksaneet, mutta heille ei käyttää. Ja sanoi, ettei tästä oikeeta syytä. Maalivahti on pois, kuudella viitta vastaan pelataan nyt. Siinä oli lähellä maali. Minuutti on siinä jäljellä. Ei kyllä neljää maalia tehdä. Tai kolme maalia siis. Sekuntia jäljellä enää. Tää on ratkenut tää peli kyllä jo. Analysoidaan toi loppu tosta vielä. Traktor ylivoimalle. 2 minuuttia. No se on ihan sama. Tekevät tämän maalin tässä vielä. Oho. 30 sekuntia. Jokin, että pystyy alivoimallakin tekemään maaleja. Viisitoista sekuntia. Kiire tulee kyllä teitä. Joo, tää on ratkennut. Joo, se on tämmönen peli, että yritystä oli kyllä, ettei se vaan. Joo. Ja se on joo. Artva Larens tosiaan pelattiin tänään sitten toi Raktoria vastaan, niin taso on ihan, se ei riittänyt ja
Raktorin ensimmäinen voitto Hartwall Areenassa, että nähtiin tämmöinen tilanne. Jokerissa aika sekava tilanne, että siellä on niin kuin valmentajakin vaihtunut nyt tämän koronapandemian vuoksi. Ja sen oikeastaan voisi vähän sen alkuun vähän käydä, mikä sinne nyt oikeasti oli se. Joo, me siinä kokoonpano oli vähän niinku poikkeava. Eli päävalmentajana toimii maanantaina Ari-Pekka Pajujuoma. Se on SM-liigan tasoinen valmentaja. Vaihtopenkillä valmentajilla olivat myös Jokerille U20 nuorten päävalmentaja Tero Määttä ja kehitysvalmentaja Tomi Mäki, jotka olivat mukana jo tiistain SKA-pelissä. Se oli Jesse Joensuu, Brian Oilin, Eeli Tolvanen, Henri Kaapala, Petter Rekin, Niklas Jensen, Aleksi Halme, Johan Norma, Iiro Pakarinen, Henri Ikonen, Saku Mäenalainen, Marko Anttila, Konsta Hirvonen, Mikko Lehtonen, jo Nathan Pudas, Viktor Löv, Jakub, Joonas Järvinen, Alex Brand, maalivahtena Andres Lindback, Jani Skaldin. Näillä sitten mentiin siellä ja pelattiin. Mutta itse peliin sitten, sehän tosiaan ei mikään. Raktor päätöserän tehohetket ratkaisi ihan ok, ei riittänyt. Eli Raktor nousi siinä kolmannen erän loppuvaiheessa. Näytti se Jokerit voittaa 1-0, mutta Raktor aloitti pelin sitten loppuvaiheessa. Jokerit koki 1-3 kotitappion Traktoria Tsentsepitskille maanantai-illan Hartwall Areenassa. Kamppailu ratkesi vieraiden nopeisiin maaleihin päätöserässä. Raktor saapui Helsinkiin voimiensa tunnossa, sillä edellisestä 16 pelistä joukko oli voittanut 13 seuraavan 2 vuoden tauon jälkeen. Päävalmentajaksi palannut Anvard on tehnyt miehistön kanssa jälleen erimoista työtä. Raktor on palannut itäisen konferenssin kärkipään joukkueeksi. Jokerit palasi maanantaina otteluun vajaan viikon mittaiselta pelitauolta tai konferenssin olleet pelaajat 2 viikon huililta. Lähtökohdat eivät olleet optimaaliset, mutta helsinkiläiset tarttuivat härkää sarvista ja pelasivat sitkeästi läpi illan. Avauserässä kumpikaan joukkue ei maalipaikoilla juhlinut, mutta toisessa peli saatiin hieman auki. Jokerit onnistui avausmaalissa, kun Jesse Joensuu ohjasi hallitusti säärellään kiekon ylivoimalla verkko esityön teki Brian Oulin ja Iiro Pakarinen. Kolmannessa erässä Traktor sai ketsuppipullon auki ja laittoi 3-3 maalia vajaaseen 3 minuuttiin. Jokerit ei sokkihoidosta enää toipunut, vaikka haki lopussa kavennusta ilman maalivahtia. Vastustaja puolusti
oman maalinsa edustaa vahvasti läpi illan ja huippupaikat olivat näin vähissä. Olimme mielestämme valmiita pelaamaan ja saatiin ihan hyvä lähtö peliin. Kympin kohdalla vähän ote herpaantui ja vastustajakin varmasti paransi omaa tekemistä. Sen jälkeen oli ylä- ja alamäki ja oma hyökkäyspelaaminen jäi vähän piippuun, sanoi päävalmentaja. Tehtäviä ottelussa hoitanut Ari-Pekka Pajujuoma. Ihan ok suoritus, mutta ei tietysti riitä näissä karkeloissa, ei muuta kuin eteenpäin, hän summasi. Jokereiden Ainokaisen tehnyt Joensuu ei myöskään päitä silitellyt. Ryhmässä on aineksia paljon parempaa, mutta nyt koneesta ei saatu irti. Esitys oli hiukan hengetön. Varmasti pelattiin ihan ok, mutta mitään kirivaihdetta ei meillä ollut. Nyt esittää, kun vastustaja oli tehnyt maalinsa, Joensuu sanoi. Jokerit pelaa seuraavan kerran yli huomenna keskiviikkona, kun vieraksi Helsinkiin saapuu legendaarisen Aleksei Kovalevskin luotsama Kundul Red Star. Joo, katsotaan sitten keskiviikkona, miten sitten Jokerit korjaa peliä. Mutta ei tässä sen kummempaa, että seuraavan videon merkeissä ja tästä tilausnappulaa ja kellot päälle, niin saat ilmoitukset. Ilmoitukset, jos video tulee. Meillä on tämmöinen uusi systeemi, että keskiviikkoisin ja 16:00 tämä video tulee ulos YouTubesta. Että tämmöinen ajastus ja sen enempää tuossa, että moi.